Nyt se jatkuu suuren suosion ja nostalgiakaipuun herättänyt syksyn sävel retro. Ei pohjan pojat palele, ei tämä tyttö lempee anele. Kop, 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 ava rakas. Kop, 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 ava hakas. Hienot slipoverit todella. Silloin 82 minä inhosin noita slipovereita, mutta hävisin äänestyksessä 2-1. Yön äänet luo, hiljaisuuden luo. On aamun aikaa meillä vain. Sinä vain, ei mua huomiseen saa jaksamaan. Sinä vain, yksin pystyt mulle voimaa antamaan. Aina uudelleen teen matkailisen, muistojani selaten, kuljen aikaan entiseen ja kaipaan. Legendaarinen syksyn sävel soi ruudussa vuodesta 1968 vuoteen 2001. Viime kesänä retroiltiin 70-luvulla ja nyt mennään kasari- ja ysäri-aikaan. Kappas vaan, Minttu sekä Ville kahdestaan. Lähti hippasille toisistaan. Huolta vaan ne pitää, ei häneneltä mitään. Kappas vaan, Minttu sekä Ville vihtaantuu. Ihan mahtavaa tuollaista pontevaa esittämistä. Tänään menemme vuoteen 1983, jolloin päällä oli täydellinen maailmanlopun meininki. Maailmanloppumeininki, maailmanloppumeininki. Kari Rydmanin näköiseltä mieheltä kysyn Mikon elämän tarkoitus. Maailmanloppumeininki, maailmanloppumeininki. Mies vastasi etäisesti hymyillen, se on se ikävän karkoitus. Näin on. Sä surun pyyhin silmistäni pois. Kui totta olla kaunis uni pois. Niin, Kirkka pamautti täällä MTV-studiolla sitten nauhalle tän ja loppu on sitten aika hienoa historiaa kyllä, että se tuntuu edelleenkin sydämessä hyvältä. Kyllä silloin oli ilmassa semmoinen henki jo, että nyt on kyllä Kirkan vuoro. Nuori ois, ja naiset vielä jumalois. Ja vähän pistän myöhemmin, sua petin aika usein. Veksi sanoi, että joo, että mehän just eilen sovittiin, että sä et oo sekasi, kun sä tuut tänne, ja nythän mä näen, että sä oot ihan sekasi. Ja Irvin katsoi Veksiä ja pelimiehen vastaus tuli sieltä kun Aztekin hyllyltä, että enhän mä oo sekasi. Mähän pystyn puhumaan. Olen syntynyt jossakin jormissa, on vika korvien välissä, ei korvissa. Kun epäonnesta raivoja napisen, sä napit kapisen. Pienestäkin. Totahan siinä toista. Kyllähän tuossa oli jo drivea enemmän. Tässähän mä tiesin jo, että mihin mä meen, missä mä oon. Mutta nyt supersuosittu Neon 2. Tässä talossa näillä muistoilla on jokaisella sun kasvosi. Mä soitin ja koitin sulle selittää. Kato, herra jumala, mä oon sen näköinen, että koko ihmiskunta olisi saanut surmansa ja mä oon ihan viimeinen planeetalla. Joo, mutta vaikuttavaa. Mitä olisi syksyn sävel ilman pientä skandaalia? Vuoden puheenaihe ja diskattu kappale tulee tässä. Ja sen siltojen alla me viiniä kahden juotiin. Onko siitä nyt 15 vuotta niinku? Voi apua.
Ulkona syöminen on mukavaa ja vielä mukavampaa on, kun hammasproteesi istuu hyvin. Joskus proteesin alle pääsee ruoanmuruja. Corega Neutral Tastein on kliinisesti todettu estävän ruoanmurujen pääsyn hammasproteesin alle. Voide muodostaa suojaavan kerroksen ienten ja proteesin väliin ja antaa enemmän mukavuutta myös hyvin istuville proteeseille sekä osaproteeseille. Vihdoinkin voin syödä huoletta mitä haluan. Kokeile sinäkin. Yep. Haluatko lopettaa tai vähentää tupakointia? Uusi hedelmäisen makea Nicotinell Tropical Fruit. Mitäpä jos lopettaisit tai edes vähentäisit? Nuoren syrjäytyminen koskee sinuakin. Tule tukikummiksi, niin apusi menee täytenä perille. Tukikummit.fi. There's a very special island off the south coast of Australia where thousands of penguins come to breed. And thousands of people come to watch. Unique to this corner of our planet, the smallest of all penguin species, the little penguin, is battling to survive in a human world. But a dedicated team of scientists has sworn to guard them from people, predators, and this year from the hottest summer since records began. As starving chicks struggle to hang on and their parents scour the oceans for a dwindling supply of fish, what will it take to protect the pocket-sized creatures of Penguin Island?